Vähän uutta videoa vaihteeksi. Ajattelin viedä näitä risuja pois ja ajattelin, että ostanko jätesäkkejä. Ajattelin, että en jaksa ostaa. Niin päätin sitten, että tehdään tässä sähköautossa tämmönen kuljetushomma. Pistetään siihen puolipeite ja heitetään risut tonne noin. Niin homma hoituu tollakin. Tilaa ihan riittävästi ja pari tollasta pientä pinoa, niin eiköhän ne sinne mahu. Vie sen tollain pois, niin ja tohon järven päähän saa ilmatteeksi viedä, niin ei maksakaan mitään, eikä tarvi. No kärry ei voi vetää, kun ei koukkuu ja ei jaksa lähteä lainaamaan mitään autoa mistään, niin tää on nopein, helpoin tapa. Tää tohon vähän peittoa päällä. Onhan siellä jo tällaiset suojat, tällaiset, mitkä pystyy sit irrottamaan ja pesemään. Et ei se sinänsä mitään on. Pistetään nyt tommonen auton puolipeite siihen. Suojaa ihan riittävästi. Hanskat vaan käteen ja homma on siinä. Ei siinä montaa minuuttia mekko tollasen laittaa tollasen pinon sinne sit, niin se on siinä.